Tämä meille rakas konsoli, Nintendo Switch, on nyt jo yli 3 vuotta vanha. Ja multa kysellään vieläkin, että Luki, kannattaako ostaa Nintendo Switch? No kyllä kannattaa ostaa Nintendo Switch, tälle on hirveä lista hyviä pelejä. Toki kysymys ei ole noin simppeli, koska riippuu mitä konsoleita teillä tällä hetkellä ja on, onko teillä PC-tä. Ajattelitteko ostaa Pleikkari 5 ja X tai Xbox Series X, kun ne tulee? Tiettekö, simppeliä vastausta ei ole, mutta tämä on hyvä laito ja ihan hintansa arvoinen laite. Kyllä mun puolesta voitte ostaa. Ja tällä on hirveän määrä siis hyviä pelejä, ja koska multa kysellään niistä peleistäkin, Luki, mitkä pelit on hyviä ja mitä kannattaa ostaa, niin mä nyt listasin tähän näin 15 kappaletta mun suosikki Nintendo Switch-pelejä, niin päästään tästäkin kysymyksestä ehkä jossain määrin eroon. Mutta minäkin olen vain yksi mies, niin eihän mä käynyt Herran Jumalaan millään kaikkia pelejä kerennyt pelata, niin esimerkiksi Xenoblade Chroniclesit, Celeste, Fire Emblemit, Mario plus Rabbids Kingdom Battle ja Octopath Traveler on esimerkiksi sellaisia pelejä, mitkä saattaisi hyvinkin olla tällä listalla, mutta kun en mä oo pelannut niitä, niin eihän mä nyt millään kehtaa laittaa niitä tänne. Pokemon Let's Go Pikachu ja Eevee on ihan oikeutettuja tekosyitä palata taas alkuperäiseen sukupolveen. Nää Pokemon Goon suosiolla ratsastavat mekaniikat olisi kyllä voinut jättää näkemättä. Varsinkin kun Pokemon nyt ei muutenkaan mikään kauhean teknisesti monimutkainen ja hardcore pelisarja. Super Mario Maker 2 ja Luigi ei kyllä pakottamatta mene kauhean hyvin yhteen. Paperilla nämä loputtomat käyttäjien luomat kentät kuulostaa huikealta idealta. No, todellisuudessa ilmenee, että 8V-penan parissa tunnissa rykästyt kentät ei ole ihan yhtä hyviä kuin Nintendon ammattilaisten tarkkaan suunnittelemat ja toteuttamat taidonnäytteet. Kuka olisi arvannut? Splatoon 2 on just niinku se ykkönenkin. Lapsiystävällisen Nintendon yritys tehdä menevä moninpeliräiskyttely. Ja suurimmalta osalta se onnistuukin. Tuntuma on hyvä ja asevalikoima on veikeä. Siitä huolimatta tää jää aina kuukausiksi kerrallaan hyllyyn keräämään pölyä. Ehkä jos mä en omistais muita pelilaitteita, mitkä pursua räiskyttelyä, niin tätäkin voisi tulla pelattua. Pokemon Sword ja Shield on huonoin pääsarjan sukupolvi tähän asti. Sori, tämmönen raaka aloitus. Kuitenkaan siis nää ei oo huonoja pelejä. Perinteiset Pokemon-mekaniikat toimii vieläkin ja uusi Pokemon-kattaus on paras vuosiin. Ja tietysti avoimen alueen kouluttajat ja raidit ja sen semmoset tuo uutta sosiaalista elementtiä tähän pelisarjaan. En vaan jotenkin ymmärrä, että miksi ne meni sörkkimään grafiikkoja, kun Let's Go-pelit näytti jo graafisesti niin täydelliseltä. New Super Mario Bros. U on ihan niinku New Super Mario Bros. Ja New Super Mario Bros. Wii sitä ennen. Eroina on siis uudet kentät ja teräväpiirtografiikat. Ja tietty ihana orava puku. Tää peli on erittäin laiska uudistusten kannalta, eikä tää mullista kerta kaikkiaan mitään. Mutta tää on hyvä Mario-tasohyppely. Yllättävän kivaa pelata myös muiden kanssa samalta sohvalta. Tetris 99 on tän listan se Luigi nyt hittoninen Tetrisies kanssa. Siis Tetris Battle Royalena kuulostaa paperilla edelleen typerältä idealta, ja olettamus on edelleen väärä. Reilua tää ei siis todellakaan oo, mutta ehdottomasti intensiivistä ja hauskaa. Tetris-efektin jälkeen paras versio tästä legendaarisesta palikkapelistä. Undertaleista muodostui suorastaan kulttuuri-ilmiö heti sen julkaisun jälkeen. Ja syystäkin. Onhan se nyt käsittämätön saavutus, miten käytännössä yksi mies käänsi RPG-peligenren päälailleen, loi mieleenpainuvan tarinan ihanilla hahmoilla ja teki vielä yhden parhaista videopelisoundtrackeista. Undertale löytyy jo sen verran monelle laitteelle, että hiljakseen alkaa loppua tekosyyt, jos tätä ei ole vielä tähän mennessä pelannut. Luigin kartano 3 on Switchin persoonallisuutta huokuvin peli. Luigin olemus ja tunnetilat on hämmentävän hyvin saatu esille ilman mitään oikeita dialogia tai jatkuvia välipätkiä. Kummitushotellin haamujahti on alusta loppuun ennen kaikkea hauskaa touhua. Next Level Games todisti taas tällä, että voi kehittää mahtavan pelin vaikka kummitusten imuroinnista, jos on valmis hiomaan kaiken viimeisen päälle.
Animal Crossing New Horizons on niin äklöttävän söpö peli, että pelkästään tämän kattominen tuo hyvälle fiilikselle. Elämän simulointi kuulostaa kans päällepäin erittäin typerältä idealta, kunnes tajuaa, että oikea elämä on perseestä ja videopeleissä kaikki on helpompaa ja kivempaa. Sulaset eläimet on paljon oikeita ihmisiä, mukavempia ja ystävällisempiä. Sisustelu ja rakentelu on huomattavasti rennompaa sängyllä maaten. Ja sääolosuhteetkaan, kuten niinku sade, luo käytännössä vaan tunnelmaa. The Legend of Zelda Link's Awakeningista on vaikea uskoa, että tää on vaan remake alkuperäiselle Game Boylle tulleesta pelistä. Toki siis Mariosta pöllityt Chain Chompit ja Goombat kertoo, että tää on vielä siltä ajalta, kun Zeldan identiteetti ei ollut vielä ihan yhtä itsenäinen kuin nykyään. Mutta pelillisesti tää muistuttaa ihan kaikkia muitakin päältäpäin kuvattuja Zeldoja. Maailma on värikäs ja sopivan tiivis. Dungeonit on yllättäviä. Ja tarina on mielenpainuva, mikä on suorastaan harvinaista Zelda-peliltä. Donkey Kong Country Tropical Freeze on ehkä kaikkien aikojen paras 2D-tasohyppely. Ihan laittoman aliarvostettu peli. Koko DKC-sarja tunnetaan gorillamaisen täydellisestä tasohyppelystä ja musiikeista, joita mä oon suorastaan kuluttanut puhki mun videoiden taustalla. Kuitenkin tämän pelin suurin ihme on se, että mikään alusta ei vaan leiju ilmassa tai piikkipallo pyöri selittämättömästi. Jokainen tason muutos aiheutuu jostain takana härväävästä pingviinistä tai sääilmiöstä. Käsittämätöntä. Super Smash Bros. Ultimate on Daddy Sakurain suuri ihme tälle maailmalle. En tiedä, onko mulla paljoa uutta sanottavaa tai edes lisättävää tästä näin. Smash on ollut yksi isoimmista ja rakastetuimmista Nintendon pelisarjoista jo parikymmentä vuotta. Enkä mä enää tiedä, että voiko tätä kutsua vaan peliksi. Kattokaa nyt vaikka tätä hahmon valintaruutua. Normaalissa mätkintäpelissä sellaiset 20 hahmoa olisi jo kiitettävä määrä vaihtelua. Näitä on joku 80. Ja itse pelikin on parhaan tuntunen ja nopeen temposin smashi sitten meleen. Vitsit vielä kun ne pystyis vaan korjaamaan ton saakelin nettipelin, joka siis huonon nettikoodin takia on niin kuraa, ettei siihen oikeastaan kannata edes koskea. Mario Kart 8 Deluxe on paranneltu versio Wii U:n parhaasta pelistä. Sisältäen alkuperäisen DLC:t, korjaten ongelmia kuten Battle Moden ja lisäämällä tupla-itemit. Sadoista tai jopa tuhannista MK8-pelitunneista huolimatta, niin mä en ole vieläkään kyllästynyt tähän kaahailuun. Hyvän tuntuinen ohjaus, paljon ratoja, kustomisoitavat kärryt, saman sohvan monipeli ja kiitettävästi toimiva nettipelikin. Pirulliset itemit pitää huolen, ettei yksikään kisa tunnu samanlaiselta, ja tämän pelin kanssa on aina hauskaa. Cheeselandi saisi kyllä korvata jollain ajokelpoisella radalla. Super Mario Odysseyllä Nintendo osoitti, että niiltä ei ole vieläkään loppunut ideat, vaikka ylipainoinen putkimies alkaakin jo lähennellä keski-ikää. Käpi hattu oli seuralaishahmon ohella myös lämmin lisäys tasohyppelyyn. Tarina nyt oli tavalliseen tapaan ihan olematon, mutta Bowser on kyllä komea näky puku päällä. Ja mielellään sitä jahtas näiden värikkäiden maailmoiden läpi. Parikin kertaa. Mutta en kyllä ymmärrä sitä, miten jotkut jaksaa kerätä kaikki 999 Power Moonia. Jotain rajaa. The Legend of Zelda Breath of the Wild ei ole pelkästään Nintendo Switchin paras peli. Se on koko tähän asti se vuosituhannen paras peli. Poistamalla ylimääräiset kuvakkeet ja checklistit ja nuolet ja kaiken maailman ylimääräiset härpäkkeet ruudulta, Breath of the Wild rikko nykyisen pelien muoti ja teki seikkailusta oikeasti taas hauskaa. Helposti ymmärrettävät, mutta tosi syvät pelimekaniikat antoi pelaajalle vapauden keksiä luovia ratkaisuja pulmiin, joita Nintendo ei varmasti edes osannut ajatella vielä tätä tehdessään. Ei tää tietenkään mikään täydellinen peli oo, ei täydellistä peliä edes voi tehdä, mutta avoimen maailman pelit ei tule koskaan ole enää samoja Breath of the Wildin jälkeen. Ja siinä oli 2019 vuoden puolivälin lista.
en tiedä, että miten paljon tämä tulee vielä muuttumaan tässä, kun Nintendo Switchin pelikirjasto kasvaa vuosi vuodelta. Jos te olette samaa mieltä tästä mun listasta, niin painakaa likenappulaa. Ja jos te olette eri mieltä tästä mun listasta, niin painakaa siltikin likenappulaa. Ja jos teillä on mielipidettä, niin mä sanoisin, että likenappula olisi semmoinen, mitä teidän kannattaisi painaa. Sen lisäksi, jos te olette eri mieltä, niin te voitte tietysti myös jakaa teidän omia listoja tuonne kommentteihin, mutta eipä teidän oikeastaan tarvii, koska kyllähän me kaikki tiedetään, että kenen mielipiteet on ne parhaat.